Eikö nyt sä lähti vasta nauhoittamaan? Otetaan. Tän voit laittaa. Testi. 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 No tervepä terve. Se on Miika tässä. Toinen puolikas rumista miehistä, eli Käntsi on siellä kameran takana toinen puolikas. Olipa smoothi. Ja tänään ollaan kuullut täällä Siilinjärvellä Vuorolan radalla ja Clash Discsiltä tuli semmonen Sunny Tour Series boksi. Ja myöhän sitten totta kai semmoset mentiin ostamaan, niin mietittiin, että mitenkä ne nyt sitten lentää, jos vertaa niihin steadimuovisiin kiekkoihin. Niin täältähän sitä löytyy sitten aina molempia yhdet. Minä heitän ensin steadimuovisen, sitten sanimuovisen perään ja katsotaanko niissä mitään eroa vai onko se vaan minun huonoa heittämistä, kun ne lentää kaikki ihan samalla lailla. Ja näitähän tosiaan omilla rahalla ollaan ostettu, ei ole meitä korruptoitu Clashin puolesta. Vink vink saa korruptoida meidät Clashin puolesta ja Randy, kyllä se tiedät, kyllä se tiedät. Ja ei siinä, ruvetaan heittämään Vuorolan 9-väylinen rata. Täällä on vähän monipuolisia lyhyempiä väyliä ja katsotaan miten käy. Elikkä meillä on ensimmäisenä 53 metrinen saariväylä, vähän vastatuulta. Lähdetään mintillä hakemaan, eli minulla on Locastro Steady Mintti. Katsotaan miten se vastatuuleen menee tonne saareen, tai joo, meneekö. Alarautaan kolahtiin. Upsista. Menihän se saare. Sitten Sani Muovinen. Vähän oli sisemmässä tuo heitto, mutta aika samanlainen oli ainakin tuo lähtö siinä. Sani Muovinen jäi auttiin, ei päässyt tuonne saaren puolelle. Se kolahti alarautta ja se on nostunut. Ja seuraavaksi meillä olisi väylä 2, 64 metrinen. No, minä heitän tämän piitsillä rystyltä ja pieni antsa siihen toivottavasti. Ja molemmin puolin tiet auttia ja niistähän ne varmaan löytyy. Mutta kokeillaan. Ensin hieno bottom stampinen steady beat. Oli vähän leveä linja. Korjataanpa täällä Sani Muoviselle. Yli korjataan vähän sillä Sani Muovisella, mutta tosiaan Clastix sponsoroikkaa meitä, että laatukontsoa tulee. Nyt kun heitot oli noin mahtavia, niin otetaan tuosta yksi nikkelin ja kokeillaan hassutella vaikka. Niin, täällä Vuorolan Veikko saa heittää semmonen muuan Niklas Anttila ja villi legenda Tornari kertoo, että Niklas on heittänyt tuosta puuraosta tai oksanraosta niin nostolle kiekon, niin kokeillaan nyt sitten nikkelinjaa vaikka tämmöisellä Mikko Hakulinen kuukiella. Ei tule lenkkeliä. Ei se mene. Nikke on parempi. Anteeksi. Eikö se mene sille, että kolmas kerta toden sanoo? Ai kolmas kerta. Nyt alkaa olla kyllä sen verran mutainen tämä. Jos se vahingossa vaikka lipsahtaa. Lipsahtaa oikein. No ei se kaukana ole. Hidastuksessa näytät kuitenkin, mitenkä kaukana se nyt sitten oli. Miten muovin kestävyys?
Muovin kestävyys on kyllä tosi hyvä. Ei täällä mitään väkkejä ole. Kattokaa nyt vaikka itse. Hyvää muovia on Classilla kyllä. Se on kyllä, minä olen sen puolesta puhunut aina, että kaikille kehunut, että paras muovi mitä löytyy. Nyt se on todistettu 3 kertaa suoraan puuhun läijätä eikä mitään jäänyt. Puuhuparkka kärsi vaan. Lopetetaan kiusaaminen. No niin, se tuo edellinen väylä, kun ei noita nostoja viitti kuvata, niin siirryttiin tähän seuraavalle väylälle. Eli par 3, 75 metriä. Tämmönen alussa tämmönen pieni käppi, mikä menee aina pään sisään. Pieni jontkaylitys ja vasemmalla puolella vettä. Kuulostaa berryväylältä. Otetaan ensin steady taas tunnetusti ja sitten Sami. Jaha, pienellä puuhipsulla. No, on se lähempänä. Onko Miika monta kiekkoa mennyt tonne? Tonnekin? Niin. On sinne muutama mennyt. Onko mennyt hermo? Ei itse asiassa. Miten minä muistaisin, että yhden kerran olisi mennyt herra? Aika tonne meni kiekko. Niin. Menikö mulle? En tiedä, mutta siellä on jonkun muun kiekko. Älkää menkö lapset, heikoille jäille. Joo, eikä käntsi myös. Lämmä käntsi heikoille. Ei tällä elopainolla. Häppäräppä keskitalavella uskaltaa mennä. Varma paari. Mitä sanoin, niin varma paari. Darkest Disco. Jaha, sitten jatketaan taas voittokulkua seuraavalle väylälle. 47 metrinen tuplamando väylä. Normaalisti heittäisin ehkä putteria, mutta ajattelin, että joka väylälle tulisi. Tai olisi niin kuin joka kiekolle ainakin 2 väylää, niin otetaan berry tähän. Ja kokeillaan nyt vaikka ihan, huvitellaan kuule kämmenet. Midari-kämmenet toimii aina, varsinkin tuplamandoihin. Vai mitä? Ensin taas steady. No on se putilla. Ei se nyt mikään kaunis ollut, mutta toimiva. Mites tämä pitäisi kestää vähän enemmän vetoa? No kyllähän se huomattavasti enemmän vetoa kesti. Nämä on molemmat nousi. Hienoja heittoja. No, sanotaanko, että itsekin taikuri yllättyy kyllä nyt midarikämmenestä. Varsinkin tuosta sanimuovista. Tuo tuntuu kyllä niinku... Se on niin jäykkä sieltä rimmistä, niin se tuntuu jotenkin paremmalta heittääkin forella. Mennään puttaan. Tähän tuli tää steady muovinen, on tämän ringissä. Ja on muuten Euroopan maailman hienoin kriini tässä varsinkin kesällä. Ei ehkä nyt tälleen vielä keväällä, mutta tässä on oikein kiva keskittyä kaikkeen muuhun paitsi puttaamiseen. Brändille terveisiä. Jaha, sittenpä 71 metriä suoraan edessä. Mennään ekat heitot kuukeella. Tai no, tällä kuukeellahan on jo heitetty. Ja tämä oli tämä on nyt 9-, ehkä pientä varastokulumaa. Ei sen kummosempaa. En mä tästä oikein jälkiä löytänyt. Mutta joo, lähdetään hakemaan forella kuukia tonne. Siellä on enemmän tilaa vasemmalla ja tuossa menee toi jontka, niin ei halua vettenkään. Eka steady.
pönttöön. Jantkaan. Mitä me puhuttiin sitten jantkaan menemisestä? Laittaa vähän enemmän antsaa siihen, niin se jaksokin sinne. Oli tuossa vakaudessa kyllä huomattava ero. On se sanimuovinen, se vetää enemmän, tai kestää enemmän vetää. Tämähän kun ei ole vielä kesäleiska, niin tämähän ei ole ulkona. Harvemmin ne toiset mennyt. Jälleen kerran taikuri vähän yllättyy itsekin. Mut joo, sanotaanko, että näistä kahdesta niin minä kyllä ottaisin tämän bagiin mieluummin. Ja otankin. Tämä voi tulla toiseksi vähän niinku varakiekokseni mukaan. Joo, tässä välissä kun kuivailen näitä kiekkoja, niin taisiko näistä vähän jutellakin näistä muoveista, että miltä nämä tuntuu. Eli no lähdetään nyt vaikka siitä, että helposti kuivautuu ainakin tämä kiekko. Et yleensä mä oon huomannut, että semmoset C-line tai champion muoviset, miltä liian valmistajilta semmoset, niin ne en ainakaan tolla pyyhkeellä niin ihan niin hyvin saa niitä kuivattua. Tää kuivautui kivasti. Ja vaikka en olekaan mikään hirveä champion movie ystävä, niin tästä minä tykkään. Tää on niin kuin tosi jäykkä täältä rimmistä, mut sit pehmeähkö, vaikka täällä nyt on suht, ei tää mikään lämmin päivä oo, niin tää on pehmeähkö tästä vähän keskemmältä. Tosi mukava gripin saapi tästä otettua ja ei liikaa lipsu sormikattosta. Ja minä tykkään. Joo, ja sittenpä meillä on seuraava väylä. Tämä on 63 metrinen kämmen hyseeri. Siellä on jotain ojaa, koitetaan välttää sitä. Lähdetään hakemaan eka tällä Locastro-mintillä ja sitten Sunny-minttiä perään. Rinkiin. Sami. 812. Se lähti vähän antsassa, mutta kyllä se jakso sieltä vähän tapella pois. Mutta on siinä vakautta. Kerrankin hyvä mintti, missä on vakautta. Minä tykkään. Vähän jäi putti. Jäi sinne putahtaa. Come on. Mitä sanoo itse taikuri? En yllättynyt. Mutta oli hyvä putti. Oli. Poppari toimi. Varsinkin tämmöset rättyä lokkipopparit. Noin. Jaha. Sittenpä edelliset piitsiheitot meni niin mahtavasti niin nostolle. Niin kokeillaan saada nyt uudestaan nostolle. Taas rystyä. Tarjotaan tonne koriin. Vähän oikealla. En tiedä sanoinko 63 metriä, 64 metriä. Mennään sille. Saa suorittaa. Pistin sitten pitkäksi. Tämä olipa ihan kiva heittää. Tähän varmaan, jos tämä nyt on vakaampi, niin vähän enemmän ehkä antaisi. Vain vähän.
En tiedä, oliko se vakkaampi, mutta nyt se ei ainakaan enää, kun heittää suoraan kiveen. Se on ihan komea toi clear-muovinen Sunny. Kyllä. Tai Sunny-muovinen clear. Sunny-muovinen clear, niin minnekäs se nyt meni. Tähänkin vähän se kopsahti tuossa. Mennään tuohon vähän sivuumaan. Joo. Tämmönen erittäin kivan näköinen clear. Huhupuheitten mukaan niin nämä clearit olis vakaampia, mutta minä en siitä tiedä onko. Kato. Vai herran jästäs, onko tuo minun kiekko? Haluatteko nähdä toisen putin? No jäähän katsojien kanssa tähän odottamaan. Ei mennä tuonne hatelikkoon. Ihan vähän meni pitkäksi tämä. Haluatteko nähdä vielä yhden putin? Nostoon. Jaha, se on seuraava väylä. 77 metriä ylämäkeen. Äskenkin piitsit lähti niin mahtavasti, niin kokeillaan näitä nyt vielä. Varmaan pientä antsaa pitää laittaa. Ei hirveetä, pientä. Joo. Ja takatuuli on tässä aika kohtuu vahva. Ja vähän pyörii näköjään. Niin, niin. Sen takia tähän pieni ansa. Ja kuten näemme, niin siinähän oli pieni antsa. Peijoni, kun sinne tuli joku siili. Se hyppäsi ilmassa. Potkas sitä. Ajaa. Ja sitten se kääntyi yli. Tämähän on tunnetusti käänsin paikka, minne se yleensä itsensä löytää. Ja sieltä se yleensä pirkottaa sitten. Se heittää ihan hirveä munkiin ja tuosta rollerilla ja kiveistä korri. Joka kerta. Niin kyllä. Siinä on liuksi. Rikki piästi. Nyt on dynaamista kuvaamiskin. Niin rinkin päästiin steady movesille. Oi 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 oi. Otan nami. Sinnekö se jäi? Minä taskujani kaivelinkin ja hävisi pussi sieltä. Kerätkää roskat. Niin. Jaha, ja sittenpä viimeinen väylä meillä täällä. Minttiväylä. 46 metriä. Tuosta kahden puun välistä ja hirveä puotus. Siellä on järvi vastassa. Että ei pitkäksi halua laittaa. Ainakaan tähän vastatuuleen, niin ei helppo heittää. Linja oli hyvä. Pitkä opa. Onne uusi. Ohittamaton puu.
kertaa kun heität puuhun, niin siitähän viiä tatsi kolmannella heitolla, sitten mennään vaan täysin. Se on pitkä. Nyt on oikein edustava kuvakulma varmaan minusta, minä olen ihan varma. Mutta ihan pienet loppujuonot tässä. Mitä meillä jäi kätteen? No, ensinnäkin meillä jäi kätteen 4 hyvää kiekkoa. Kyllä minä tämän kanssa minä en oikein vielä päässyt sinuiksi. Ne oli vaan minun huonoja heittoja, minä en oikein tiedä miten tämä lentää. Oletettavasti se on vakaampi. En mene vannomaan. Tästä minä tykkäsin. Tämä on tosi mukavan tuntunen verrattuna tuohon, no mulla on tää Blockastro mintti, niin minä tykkään enemmän tämän tuntumasta. Tää on tosiaan vähän jäykempi tältä rimmistä, niin jotenkin tuntuu, että saa napakamman otteen, mutta sit kuitenkin vähän on sitä pehmeyttä tuossa kannessa, että se saa oikein semmonen tukeva otteen heittoon siitä. Ja onhan tämä nyt hienon näköinenkin. Tämä on niin kuin älyttömän hyvä. Tämä jää ehdottomasti mulla päkiin. Mä verryä pian päkissä. Mulla on hieno tämmönen Dark Ace stämpätty verry itellä. Ja tää on ollut mulla pitkään päkissä. Tykkää heittää. Mut sitten tuulessa, vasta tuulessa, niin on vähän ollut riski, että se saattaa flipata, niin tämä tuntuisi kestävän vetoa vähän paremmin. Niin tässä on varmaan semmonen midari kaksikko, että ei paljon muuta tarvii. Ainakin minun päkiin. Ja sitten vielä tuolta kuuki. Ai että. Minä tykkäsin. Ai että minä tykkäsin. Ja siellä toinen rumamies repeilee kanssa, niin mutta jatketaan. Että niin, minä tykkäsin tästä, että kämmenellä, mitä sinä naurat siinä? Kämmenellä heitettäessä varsinkin niin kuin tosi mukava. Et vähän enemmän kestää antsaa tämä kuin tuo steady movinen, mikä mulla on tuo 9-kuntoinen pientä varastokulumaa. Tämä menee mulla kans päkiin. Tuon kanssa mulla on ollut vähän semmonen on-off-suhde, että välillä se toimii mulla ja välillä se ei toimi, ja varsinkin kun minun heitto saattaa olla kämmeneltä vähän semmonen hantsajänkki, niin tämä kestää sitä vähän paremmin. Mutta kaiken kaikkiaan, mitä meillä nyt sitten mielipiteitä jäi Sunnymovesta, niin tykkään. En tosiaan ikinä oikein tykännyt tommosista tuon tyyppisistä muoveista, että aina ollut semmonen vähän Star-muovisen ystävä enemmän. Kyllä minä annan seal of approval peukun. Ja ei siinä mitään. Kiitos kun katsoit tämän videon. Ja toivottavasti, no ei tästä varmaan mitään hyvää infoa tullut, mutta ainakin naurut. Niin rumaat miehet, kiittää ja kuittaa. Hei hei.